Ja riviksi. Kakkosella alas. Kierrä myötäpäivään. Alas, ylös ja etukautta. Pari jonoon, kaanon, lusikka, YKK, ne viikuseeka, YKK, ne viikuseeka, YKK, ne viikuseeka. Ja tuulimylly 4 askelta. 3, 4 ja tuulimylly valmis pyörii. Ja sitten ämpäri käteen ja vinoriviin. Vinoriviin ja ämpärit siirtyy 1, 2, 3, 4, 5 ja takaisin. 1, 2, 3, 4 ja kun on oma ämpäri, niin juostaan taakse ja auki. Piu! Ja lentokonekallistus ja hidas käsi ja toinen nopea 1, 2 ja toinen nopea ja savo pyörii YKK, ne viikuseeka parin luokse ja vaihtoaskeleet 1, 2, vaihtoaskel 1, 2, vaihtoaskel 1, 2 ja paikat. Työnnä ämpäriä eteen. Kävele eteen ja piiri lähtee pyörimään. Ja nyt vaihtuu musiikkiämpäri keskelle ja ulos. Vilkutus siellä, joku vilkuttaa keskelle ja jonoon. Lähtee alusta 1, 2. 1, 2. Hyvä ja kiuasta kohti kiuasta rakentamaan. Ja jäädään kaareksi siihen lähimmäs ja heitetään löyly. Anteeksi sekoilin.